Seinäjoki on yrittäjyyden ykköskaupunki, koska täältä on nuoren yrittäjän hyvä ponnistaa maailma. Mulle tärkeintä yrittäjyydessä on asiakkaiden ja muiden yrittäjien innostaminen sekä huippuhyvä meininki. Me toimitaan Seinäjoella, koska täällä uskalletaan tehdä ja toimitaan rohkeasti. Mä suosittelen Seinäjokea, koska täällä on jäätävän hyvä ilmapiiri. Jos mä kuvailisin Seinäjokea yhdellä sanalla, niin se olisi vahva.